Rakkaus, tule minuun. Ihanaa. Koska nyt mä yritän saada yhteyden mun ihanaan astraaliseen kirjaystävääni. Meillä on tämmöinen intergalaktinen yhteys hänen kanssaan pitkään. Ja joskus sanotaan, että kun naiset ovat hyvin läheisiä toisillensa, heidän kuukautiskiertonsa yhdistyy. Ainakin kämpiksillä. Meillä tämä astraalinen yhteys on niin vahva, että meillä asiat kiertyvät yhteen. Mutta otetaanpa mantra ja otetaan yhteys Maimu Brushwoodiin. Mutta tiedättekö mitä? Tää on just sellainen esitys. Nimittäin mä haluan tunnustaa teille yhden asian. Mä olen kuukautiskateellinen. Tiedän, että kuukautiset voivat aiheuttaa jossakussa toisessa esimerkiksi kehodysforiaa. Ja aiheeni voi siten olla arka. Pakollinen sisältövaroitus. Mutta mä haluan kertoa mun näkökulmasta mun tarinan. Muuhun sattui, kun mun kaksoissiskolla alkoi kuukautiset. Olin supermustasukkainen ja kateellinen. Sille sanottiin, että susta tuli nainen. Musta ei tullut. Eikä mulla alkanut kuukautisia. Vaikka kovasti toivoin, että alkaisi. Värjäsin tussilla äidin terveyssiteitä punaiseksi ja hekumoin ajatuksella, että vielä mullakin alkaa kuukautiset. Mulla on kuukautiset. Mutta ei koskaan alkanut. Vuosien saatossa kuukautiset ovat erottaneet mut myös muun muassa mun ystävistä ja työkavereista. Hyvähän sun on, kun sulla ei ole kuukautisia. Sä et ymmärrä, kun sulla ei ole kuukautisia. Nämä on näitä naisten juttuja. Miehillä on paljon helpompaa. Mutta kun mä en ole mies ja mulla ei ole ollut helppoa. Ja silti mä en vuoda. Silti mä en vuoda sieltä, mistä tahtoisin. Mun siskoa onniteltiin, kun sen kuukautiset alkoi. Muistan, että mummo antoi sille rahaa. Mä haluaisin kokea ton saman. Mä haluaisin, että mua onnitellaan. Tästä syystä mä haluaisin vuotaa tänään. Ja mä aion vuotaa tänään. Ja toivon, että sitten onnittelette mua. Kuulostaako tää tarpeeksi vinolta? Mä en oikein tiedä, miten tää tapahtuu, että mä oon pahoillani, jos tää näyttää tekevä.
jännitin, että mun muunsukupuoliset elimet eivät vilahda. Mutta nyt kun mä tunnen itseni naiseksi, haluaisin lausua teille vielä yhden runon. Kyllä mä nyt ymmärrän, että oot vähän koisen. Mä olin jo lapsena mitä vaan. Leikin enimmäkseen tyttöjen kaa. Mut leimattiin jo päiväkodissa neidiksi, mut en antanut ikinä periksi. Heti kun pystyin, pukeuduin mekkoon. Se otti isoveljen ja sen kavereiden aivoon. Kun olin ekaluokkalainen, kävelin kuulemma kuin nainen. Liukkailla jäillä tissiliivit päällä. Silloin vielä pukeuduin just niin kuin tahdoin, mut koulun edetessä toivoin olevani huomaamaton. Tajusin, etten kasva koskaan naiseksi, kun mun kipu ei muuttunut kuukautisvereksi. Ajattelin, että kai mun pitää tuntea itseni pojaksi, ja sitten mua alettiinkin kutsua homoksi. Aloin etsiä yläasteella itseä. Sain samalla päälleni reppuja ja sylkeä. Mä en kiusaajia kiitä. Ethän niitä siis lisää siitä. Ne melkein mun elämän pilasi, viimeisetkin musta tuhkasi, mut sieltä mä nousin Feeniksin lailla koosta. Mä luotin, että tulevaisuudessa mulla on tilaa sateenkaaren alla niin kuin sulla. Kuten huomaat, musta tuli lopulta kuuma pakkaus. Ja runoistani huokuu kaiken kokemanikin jälkeen lähimmäisen rakkaus. Mä toivon, ettei edes kastematoa tallota. Sun rakkaus pienimpäänkin otukseen ulota. Toivon turvaa myös viirystäville meressä. Siellä merihevoset ovat suuressa hädässä. Koitutais kaikille paratiisi ja saatais ratkaistua ekokriisi. Haluaisin elää sulassa sovussa, kellua rakkaudessa ja rauhassa, kieriä hiekassa ja uiskennella, juoda, syödä ja paneskella. Omassa ihanassa kehossa olla osa maailman lajistoa. Kiitos.